sun elämääsi. Hän pystyy antamaan sulle rauhan tänä päivänä. Mutta tosiasia on se, että ei rauhaa voi olla, jos ei tunne Jeesusta. Sitä on pakko jostain repiä etsiä. Se on muuten hieno asia, että käytte valokuvaamassa itsenä tuon pussin vieressä. Meillä ei ole mitään sitä vastaan, että ihan tervetulleita. Eikä meillä ole mitään sitäkään vastaan, että teillä on eri mielipiteet kuin meillä. Ei me olla täällä teitä vastaan, vaan me ollaan evankeliumia täällä julistamassa. Totuus tekee ihmisen vapaaksi. Jeesus sanoi näin, että minä olen tie, totuus ja elämä. Ei kukaan tule Isä Jumalan luokse muuta kuin minun kauttani. Sillä niin on Jumala maailmaa rakastanut, että antoi ainakaan sen poikansa, ettei yksikään uskoa häneen, Jeesukseen, Kristukseen hukkuisi, vaan hänellä olisi iankaikkinen elämä. Kuule kaveri, mä kehotan sun antaa tänään elämäsi Jeesukselle, että saat rauhan sydämeesi. Jeesus antaa ikuisen elämän ja synnyt anteeksi ja rauhan elämääsi. Tule kahville, se ei maksa mitään. Turhaa sitä Herra, että ei jätä rankaista ne nimestä turhaa lausua.